Musiikkipäivän tämän vuoden oikeastaan se suurin, mikä mua jännittää, on se, että onko meillä kuulija kapasiteettia tarpeeksi tehdä 3 isoa tämmöistä sinfoniakonserttia. Et jaksaako ihmiset tulla 3 kautta, niin kuin miten se lähtee sitten toimimaan, mutta positiivista on ollut ihan hirveästi se ihmisten suhtautuminen niin kuin Suomessa yleisesti, että on tullut paljon yhteydenottoja ja kaikkea, siis ihan hirmu paljon positiivista PR:ää näille juhlille. Ja tämän jälkeen mä toivon, että tämä festari nousee seuraavalle tasolle ja me tavallaan päästään plaaniin niin kuin vene. Yes. Souda sinisorsa, souda tähän rantaan. Pesäs tänne rakenna, sen Ritva koivun kantaa.